Mun kaverin pakkasessa kuulemma on parhaas. Niin, sitä, että kun pitäisi kuitenkin varmaan olla usuus, se kuulee. Mä oltiin Tapiolassa yöt. Joo. Niin. Siellä Tapiolassa oli tämmönen kahvila, mihinkä sai todellakin koirat. Joo, niitähän on noissa isommissa kaupungeissa. Joo, Tampereellakin mun mielestä monta. Tämähän tulee päälle yleinen syyttäjä. No niin, Tuliko hyvä? tää oli hyvä. No niin, mikä sulla päässä on? Sylkeä, niin. Räkää. Ei mikään helppo keli. Ei oo. Tuli. Epuli tuli. Taika ei tarvii hypätä taas sinne, kun yleinen syyttäjä. Selvästikin se on semmonen viehe ihan niinku, että se vaan kun juoksee eeltä, niin se pitää ottaa kiinni. Se on vaikka jos lelua eikä mitään, niin. Tuli, eläpä heti sieltä puuta. Joo, puuainesta löytyi niin. Pitää tyytyväisenä oksennetaan sitten matolle. Kyllä tulee yllättävän paljon tätä puuta, kun katsoo tuulin näkökulmasta. Se on hyvä piha siis. Kuuluu semmosia pieniä ratkeamisääniä tuosta saumasta. Hei! Se on tyrmiä. Eläpäs sinä siellä harvenna. Kun sitä voisi hiukan sillä. Olen miettinyt itsekin, että siitä voisi vähän harventaa. Tuo lähtee kyllä kohta kahtia. Siitä kuuluu jo lupaavia sauman ratkeamisääniä. Saa varautua, että täällä on sallittua.